Moikka! Tänään askarellaan Framil-heijastin. Heijastimessa tarvitset mustaa huopaa, punaista huopaa tai punaisen tilalla sä voit käyttää ihan mitä tahansa huopaa. Lisäksi sä tarvitset heijastin nauhaa, sakset, joilla pystyy leikkaamaan huopaa, tekstililiimaa, kynän ja paperia. Ihan ekana piirretään tämä Framilin logoheijastin paperille. Ja sitten vielä jaetaan se leikattu taskulamppu 3 eri osaan. Sitten laitetaan tuo keskimmäinen osa vielä hetkeksi syrjään ja aloitetaan näistä 2 muusta. Siihen me tarvitaan tätä mustaa huopaa, josta me tosiaan nämä 2 osaa sitten leikataan. Eli asetellaan ne tälleen huovan reunalle ja piirretään siihen sitten ääriviivat, mitä pitkin leikataan. Ja näitä jokaisia paloja leikataan aina 2 kappaletta, jolloin tulee siitä heijastimesta niin kuin hiemäkämpi. Ja sitten kun nämä mustat palat on leikattuna, me voidaan siirtyä siihen keskiosaan, joka voi olla ihan minkä värinen sä haluat. Et mulla nyt tästä tulee punainen. Ja näitä punaisiakin leikattiin se 2 kappaletta. Ja sitten me voidaankin siirtyä liimaamiseen, eli ensin liimataan nämä mustat osat toisiinsa kiinni. Ja sitten kun nämä mustat osat on liimattu toisiinsa kiinni ja annettu hetken kuivua, niin kiinnitetään ne tähän toiseen punaiseen palaan. Ja sitten lisätäänkin tähän vielä tämä toinen punainen pala. Mä laitoin siihen keskelle vielä tämmöisen ekstra palan, että siitä tulee jämäkämpi siitä taskulampusta. Ja sitten vielä lisätään heijastin nauhat. Mä laitoin heijastinta vaan toiselle puolelle tätä taskulamppua, koska mä tiesin, että mä tuun laittamaan sen mun repun etutaskuun kiinni. Mutta jos sen haluaa laittaa jonnekin roikkumaan, niin kannattaa lisätä sitä heijastinta molemmille puolille sitä taskulamppua. Mutta tosiaan tämän heijastinnauhan kiinnittämisen jälkeen tämä taskulamppu onkin jo kokonaan valmis. Ja sen voi sitten vaan kiinnittää haluamansa paikkaan